Jos hyppäät, niin älä panna nokalla paljon kaasua se hampaaseen. Never made it as a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. I'm sick aside without a sense of feeling. And this is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. It's not like you to say sorry. I was waiting on a different story. This time I'm mistaken for letting you a heart worth breaking. And I've been wrong, I've been down, been to the bottom of
Voi hyvin vetää röökiä ja juo kaljaa kun ajaa. Pitää lähteä töihin. Toi on melkoinen ukko toi Koskio. Se on kyllä ajaa kuin Ronnia mäkkiä. Pukki sillä vähän roikkuu autossa. Tässä on muuten magneetin paikka tässä pakkiolevyssä. Ei kyllä paljon kulunut alkuperäistä levytkin tässä. Tai silleen painat keulaa tai nostat takata. Mahtuuko teille postikopoille? Taitaa olla. No niin nyt. Nosta ihan vähän. Eikö paina? Vieläkin. Oikaa sillä paljon. Ainakin 10. 12, 13, 14, 19, 20. 20 on se hyvä. Joo. 2,2. Se on myös vapaata. Mä en tiedä, Erkkahan kanssa sanoi, että pitää ottaa 2,4 ja 2,5. Ei se oo mene hyvin. Täällä takana on 2,3. Ei tää olekaan kuin 1,5. Joo. Mut se on ihan hyvä. Tän päänäkössä on ollut tällä väännetty. Mitä se yksi on? Katoppa kun vettää settiä toi. Kiksi tuolta. Kato! Avaa ikkuna alas. Nee. Se otti. Aivan kun tää lähtee nelinpyörän luisuun mutkassa, kun tää nyt vie auto. Perkele kun se on. Nää kaadut kyllä. Ei kaaduta kun on ikkunat auki. Ei, tulee kiviä sisälle. Pyssyhän nää oveet kiinni. Mut laittu tässä. 4. Eikö on se 5? Se parempi kopea määrä. Ota nyt se on. Ota. Otetaanko lähemmäs eteen? Taitais tehdä sivuilla, niin se on. Sitä on siellä. Se on.
tohon risteykseen. Joo, tähän pitää kääntää auto.